CT, full by, Spinks, let's go. Monta erää tossa? 35. Sitten hajontaa. Okei. 4 erää A-startteja. Tää on yleistynyt tosi paljon. No totta kai nää erät on varmaan semmosia, missä on bossi just B-puolella ja mutka pelaa helposti päin tänne. Mut se on yleistynyt mun mielestä tosi paljon, että toi B-pelaaja, siis Jimi on tosi monesti niinku A-lla piilossa. Että on vähän niinku yksin pikku gamble-hommat sille, että B-pelaaja Bonarina tuolla. Se on yleistynyt monella muullakin jengillä, mutta Mootsi on vähän niinku ehkä ensimmäisen, ketä sitä teki tosi paljon. Ase-eristä 63 pinnaa mutkastartteja, jopa yllättävänkin vähän. Täällä on kuitenkin ikkunasta mutkaan boosteja, että nää nyt voi periaatteessa laskea mutkastarteiksi. Nää kiinnostaa just nää ikkunastartit ja nää A-startit. Onko nää niinku gamplejat, onko 4A:lla vai onko silleen, että bossi just aloittaa B-talosta tai mutkasta ja sit mutkapelaaja vaan niinku fillaa Aalle tai ikkunan päin. Okei. Siinä on vähän nyt niinku, katsotaan vielä kamusteita. No, ikkunasta totta kai konttipolttoa, mut mutkasta UG-polttoa. Okei, linkki resmokee jopa eniten. Sitä Grenades, Spinksi, savut. Joo. Tämä on mielenkiintoista. Tämä mutkapositio on itselle muutenkin vähän semmoinen, että en ole koskaan itse jengissä pelannut mutkaa ja jopa ehkä Mirakesta vähiten on silleen niinku kikkakolmosia tunne, niin tää on ihan mielenkiintoista katsoa niinku näitä prosentteja. Tosi moni jengi aikoinaan ainakin käytti tosi paljon tätä mutkamuilua, kun se nyt oli vanvei toki silloin aikoinaan, mutta 9 pinnaa edestä vaan, että toi ei ehkä niin juttu. Ei ehkä näkään ihan niin paljon kuin ennen, mutta tää on kuitenkin ihan hyvä määrä rismokeja ja sitten totta kai leitti eräs B-talot. Joo. Valoirundi alusta, perus 30 pinnaa, joka 3. erä. Että vähän noita UG-möllyjä tolleen. No, aika nopealla aikataululla, jos katsoo aikaa. Tosi nopeasti. 1.39 vai 1.30 niinku melkein kaikki nuo möllyt. Okei. Kiinnostavia prosentteja. Sitten itse erien kimppuun. Bossi starttaa ikkuna, vähän niin kuin ns. Perustartti, paitsi Xertion hyppää midiin, Prolla on linkki. Okei, nyt halutaan pelata selkeästi midistä. 2 kertaa konttipoltot. 3 kertaa konttipoltot. Silti nyt niin 3 pölyä toi, että on krossisavun aikana, et pääse krossaan konteille. Okei. Bossi ottaa Aalle päin, kun on aatelos savu. Omat pystyy pelaamaan midi, bossi voi pelaa Aata. Pääsee pakittaa. Jekindar, kuivana bossin tähtäimen. Mut joo, Spinksi fokus. Tässä nyt pelataan omien kanssa midi. Sitten linkkisavu, kun omat lähtee Aalle päin. Hyvin perusrotata erä Spinksin povista. Tähän lorahti vähän. Joo. Ei mitään ihmeellisyyksiä vielä. Torsti yritti vissiin hypätä kebuun, mutta kun sit on hypyyn. Nyt Spinksi on täällä. Ja Torsti menee P:lle. Just näin. Bossi P:lle päin, niin mutkapelaaja löytyy Partsialta. Tää on aika normi, että just P kautta mutkapelaaja on niinku jemmas. Että nyt Prollani pelaa ennen sitä normia täällä A-pelaajana, että käyttää kamaa ennakolla ja jopa tupla Partsialla tai sitten joku defaultti. Sitten Spinksi on vaan piilos. Ei edes yritä tradea. Pääsee herkuttelemaan. Oma tampuu täällä junglesavujen kautta CTS bossi ynnä muuta, niin mutkapelaaja yllättää tuut Partsialta. Just näin. Xertion eka kontakti, sitten löytyy toinen rifle, niin sitten ei oleta kolmatta. Nyt kävi vaan ikävä, kun palaa täällä, niin nyt kuulee, että siellä on 3. pelaaja. Mutta tosi monesti tuolta pääsee yllättämään vielä. Vissiin kusi toi mölly. Jäi vissiin Partsin päälle toi molotovi. Se nyt rankas ehkä vähän liikaa. Sitten on mutka startti, normi-alut, ikkuna bossi, mutka rifle. Tämähän nyt on se angle, mitä jengi kaikki pelaa tuossa alkuerästä.
Jos omalla on linkki, tossa on linkki savuun, niin sit kaikki tyyliin pelaa tätä. Tuohon kun tulee hyppy, niin sit sulla on tossa toi angle. Tupla linkki. Tää muut se tykkää muutenkin tehdä tosi paljon, että niinku leittiin työntää tätä midi-dataa. Tää on tosi hyvä move, että nyt UG poltto lähdetään vähän tutkiin. Nyt saadaan kaikki info. Spinksi pystyy sillä datalla jo tosi nopeasti reagoimaan, kun kuuluu ääniä tuolle ja meillä on midi-infot. Oi vitsi, mihin aikaan toi peitalosavu. Toi oli kyllä Furialta hyvin rakennettu kiesi. Alkuun midi haltuun, sit pieni P-paine tohon. Noin tehdään vähän B-ääniä. Mut sitten kun tulee savu, niin sit aletaan vielä leittiin tää midiä. Noin tulee linkinpää savu, ikkunasavu. Spinksi joutuu nyt pelkäämättä, on ihan mikä vaan erä. Sitten tulee uudestaan peille. Tuo oli kyllä Furialta hyvin ratkottu leittierä. Tää on kans kiva juttu nyt. Et nyt, jos miettii aikaisempia eri, mitä Jimi on tehnyt, just tätä ennakolla polttoa, ajurilla tuonnetta nadee, vähän porailu sun muuta. Mutta nyt Spinksi tekee Jimi-homma ja Jimi työntää. Eli kyllä tässä koko ajan niin luodaan jotakin tiettyä kuvaa, mutta sitten tehdään jotakin toista. Todella pieni muuvi, mutta tämäkin on varmasti se, että tämä ei tehty rundi alusta. Tämä on niin normi alku, mutta nyt lentää kahdet kamat midin, Torsti aloittaa midistä. Mä en tiedä, toki nyt jo lähettiin työntämään, mutta kyllä tässä varmaan niin askeli. Varmaan Xerti on tuossa infoa koko ajan, että kuulee. Jekinari kuulee Molodo, lentelenot valoi. Oletus, että tuolla on enemmistö midissä. Niin instana reagointi. Spinksi lähtee PT-palon päin, Himi lähtee työntää, Spinksi myy tuota B-hettiä. Jo erän voittavia muuveja tuossa kohtaa. Nyt Spinksi voi jättää B. No midis on mennyt vähän jopa Allinin hommiksi. Kuitenkin 4v3, kaikki data, tää pitää mennä joka kerta Motsille. On kaunista. Koko ajan tehdään yhdessä juttuja. Tää on Motsilla se, siis tuntuu, että se on aina niinku joukkue ennen yksilöitä toi Motsin porukka. Ja tossa on taas hyvä esimerkki, koko erä rakennetaan yhdessä. Tuolla vähän miditaisteluta yhdessä. Sitten reagoidaan pieni pelitykset tänne yhdessä. Sitten samaan aikaan aktivoidaan täältä, kun tiedät, että midissä on ollut jengiä. Trade tuolta. Koko ajan niin tehdään jotakin yhdessä. Ja sieltä löytyi positio, mikä yllätti erää. Ai vitsi. Jotenkin vaan taas hymyilyttää tää Motsin työstäminen. Okei, Spinksi ikkuna startti. Torsti hyppää mutkaa. Make sense. Ei haluta tuplamutkaa 3P-puolelle, kun bossi on siellä. Sitten nyt Spinksi myy näitä ikkunarooleja, eli porailut ja konttipoltto. Mikä on rotate nyt sitten, kun tapahtuu asioita? No sit vaan vaihdetaan rooleja, kun täällä on savu Spinksillä. Tää on kans yleistynyt todella paljon. Lentää leitti-ikkuna, niin sillä ajurilla. Se nyt on aika normi, että tietenkö leitti erästä. Pelataan nopeat jutut, sit tullaan konteille, sit venataan niitä akroja, ei tapahdu mitään, sit lentää leitti-ikkunat. Niin se on se ehkä normaalein. Et sit täältä lentää linkipää savu ja tuolta ylämidistä lentää ikkuna. Ja sit ne tulee aina synkis. Niin sit jengillä on täällä just niinku tossa olikin 2 nadea. Niin sit kun lentää ikkunasavu, niin sit lentää 2 kertaa nadeen tohon. Niin sit kun tää heittelee täältä tätä, niin pum pum. Jysähtelee vaan nadet niskaan. Mutkapelaajan positio tuolla. Ottaa sen 12. Joka kerta mitä riittää. Okei, nyt nähdään tää 4A-startti. Tätäkin nähdään yllättävän paljon muiltakin jengeiltä. Onko se Treed-juttu ja onko sitten joku tommonen, että on menty B:lle ja sitten luotetaan, että ei mene uudestaan B:lle. Aloitetaan vaan 4A-startti. Toki tässä oltiin tekemässä Aalle pelirundi alusta, niin sitten sulla on ennakolla 4 pelaajaa tuolla, niin sekin on tosi hyvä muuvi. Miksi tää abortattiin? En tiedä. Haistettiinko tosta tulee aakamat, kun midissä on hiljasta. Ei enää mitään valoja midiin, niin sitten vähän niinku ollaanko tää hereillä, että tulee exesit. Maybe. Nyt jäähän kyllä vähän huonoa CT:n toimesta. Torstilta helkkari hyvä valo toho. Noin, Xertian saa täysin tuolla valolla ton tapo.
Spinksi alkavat instana Morakedessa eteenpäin. No, bossin tähtäimen, mutta jälleen pienillä jutuilla joukkueena voitettu erä. Mä sanoin, että ehkä jopa MVP oli toi valo tuohon defaultin kylkeen, millä Xertion sai yhden ja pelattua aikaa. Sitten on mutkastartti. Instavalo, kurkkaus, kaikki nopeat setit tänne. Pääsee tuonne kebuun, ei näy mitään. Olisiko sitten, joo, sitten tää UG-polttoa. Ja nyt taas pitää muistaa, että Torsti on A-puolelle, nyt Spinksi haluaa pelaa vaan aikaa periaatteessa tonne, et blokkaa linkkiin päin. Ja jälleen tää tuttu positio. Tää on taas nyt se normi alku, että bossin ottaa ikkunasta, Spinksi mutkaa, insta-valo, käy clearaa nää kaikki ryysijutut tänne, ei näy. Ja sitten UG-poltto pelaa sitä nopeeta erää pois, linkkisavu. Ehkä, sanotaan, toi voi olla se normaalin alku mutkas, jos ei ole niinku mitään muuta pläniä, ei ole mitään B-puskeja, mitään A-juttuja, bossilla ottaa niinku tältä puolelta. Sitten tää perusangle. Sijasti kunnes tulee linkkikamat. Just näin, heti kun tulee linkkikamat, niin sit peruuttaa. Ai, nyt jää vähän Torsti jumiin ikävästi. Nyt kiinnostaa 4v5, miten lähdetään ratkomaan. 4v5, Spinksi lähtee Mölyn jälkeen kääntää. No nyt tässä lähdetään jo kommittaa alaspäin. Tää oli tämmönen pieni P-gamble jopa. No, Rollani mun mielestä ihan oikea move, lähtee työntää yhtä päätä pois, kun tulee linkistä paine. Vielä duelia nyt, pitäisi olla erä hävitty. Jep, toi on Juhan kanssa hyvä pointti. Jopa näkee ehkä liian harvoin sitä, siis nimenomaan toi vielä nopeasti. Taas vedän vähän jumi, mutta varsinkin niinku Tero-puolella. Siis mä fiilaan ihan helveesti semmoista, että sanotaan nyt vaikka Mirakessa, nyt kun ollaan Mirakessa, vedetään A-kamat, että menee ihan vituiksi, ette saa tiettekö yhtään tappoa, ei niinku lähelläkään, että voitatte erän. Niin se ensi erän kalli. Täysin sama. A-kamat. Ihan full X, ihan sama mitä tehtiin äskeisellä erällä. Siis fiilaan ihan sikana tommosta. Onhan se siis rohkea kallata juttu, mikä ei toiminut. Mutta se, että se setuppi tulee olemaan ihan 100 varmasti eri CT-puolella. Siinä on ihan varmasti nyt joko midi-enemmistölle pelattu tai sitten joku NS-normierä. Ei ikinä tule olemaan A-trappia, se, että joku 3 setuppi täällä, jos teillä toimii niin kuin 100 pinnasta. Tosi harvoin. Niin, no, sun pitää olla tosi semmoinen uskottava sun omille. Totta kai, että sä kallaat sama jutun, mikä ei toimi, mutta jos kaikki luottaa siihen 100%, se tekee sen ihan täysin munakkaasti, niin se on ihan älyttömän fiksu kalli. No esimerkiksi just tää oli se pointti. Mifri Falcons-pelissä esimerkiksi veti 2 kertaa Talopopi Infernossa ja voitti se koko se ottelu. Kyllä, juuri tää. Ja se on niin, sitä näkee edelleen tosi vähän. Siis tommosen juttu, että kallataan niinku täysin samoja juttuja peräkkäin. Varsinkin jos se eka kerta ei toimi, mutta se, että jos se toimii, niin sitten vedetään uudestaan vielä, niin on siinä pitää olla häränpallit, niin sanotusti lähdet kallaamaan tolleen. Nyt on 3 B-lle, Spinks ihan normisettei, käyttää kamat, sit leittierästä käpustaa. Mitäs näitä me ei ole hirveästi katsottukaan, näitä leittierä setuppeja. Eli nyt Spinksi vetää Jimin roolia, hyppii. Paitsi nyt käy se ikävä tilanne, että Spinksi kuolee, nyt Jimi haisee, että se on jossain ankkuri vielä. Ai, olipa täydessä kamat. Automölly ja paratsimölly. Torsti! Juu. Sitten taas ormistartti, mutkavalo. Oho. Joo, tän erän mä muistankin. Tää oli vähän erikoinen startti erälle. En tiedä mikähän juttu tää. Näyttää todella erikoiselle. No Entryn jälkeen hei. No sitten oli tää erä, tämänkin reagoin mä muistan, mikä oli kans tosi ihmeessä, että Entryn jälkeen lähdetään kuivana kävelen tonne, kun jengi ei voi reagoida. Liidukortti käytettiin tossa selkeästi. Nää on vähän semmosia vaikeita juttuja, 4v4 CTlle. Kun periaatteessa sä et halua pelaa sitä 2-2 splittiä missään nimessä, haluat jostain tilaa. Mut sit taas G2 tai Tero-puoli on aina ihan superhereillä. Entryn jälkeen tai 4v4 CT, että hän tekee jotakin moveja, niin nää on semmosia vähän kaksipiippuria. Joskus sä haluat stäkkää mestoja, joskus sä haluat työntää mestoja. Ehkä se ajoitus sillä työnnöllä on just se, että tässäkään ei lähtisi ihan heti työntää, koska oletus on, että Terot nyt holdaa jos hetken aikaa. Mutta et löytää sen täydellisen ajoituksen, että milloin tehdään se työntö mihinkin mestaan. Nyt on tää startti. Mutta taas 4A:lla, yksin B:llä. Nyt Torsti ampuu bossleiksi, niin nui.
Ja sit pääsee jampuu kylkeen. Mut vaan yksi tappo toki. Mut niinku näkyy Malpsin povista, ei mitään chanssiä käyttää olisi hereillä tommoseen. Okei. Timiltä valo, millä Spinksi levittää midin. Boosti-ikkuna, eiku hyppy-ikkuna. No tuolla saadaan sinittyä nämä nopeat jutut. Letke saavu uusi konttimölly. Oho. Tullaankin muuten todella nopeasti. Ampuko Vossi tuolla? Ei. Tää oli vaan niinku ihan rehti käytännössä A-ryysi. Olipa hauska kalli G2:lta. Ja nyt saa aikaa kertaa dueli oikeesti tänne ylämidiin. Onhan toi nyt semmonen dueli, jos sä et voi valoissa, niin kyllä, jos tää nyt ei bossia on, niin kyllä toi pitää mennä CT:lle oikein levitys tonne. Varsinkin jos sulla olisi AK, toki tuolla oli rifle, mutta kyllä mä näen. Tossa on kuitenkin omat pelaamassa midia samaan aikaan. Joo. No, ois voinut maksella. Se oli nyt Rade kuitenkin oman kanssa duo-pelitys. Mä oon vähän oottanut, että tulisi nimenomaan tämmösiä eriä, että ne pelais Jimin kanssa yhteen, mutta nyt on taas tämmönen erä, että on vähän niinku B-riiteikki. Tää on muuten kiva mölly. Kaikilla on eri linarit. No tämän mä oon nähnyt ennenkin. Toho settari ihan täydellinen, kun molemmat pelas tonne midiin päin. Molemmat on täällä puolella. Lentää mutkamölly. Toinen joutuu mennä läpi ja sitten toinen joutuu sammuttaa. Kuinkahan tarkka tää on? Onks tohon keskelle vaan ja tohon? Noin. Aika helppo muistaa. Tosi moni kattoo jostain täältä näistä pisteistäkin tän, mutta jos tää ei oo kovin tarkka, niin ihan kiva. Tohon ja tohon. Not bad. Tää on taas tämmönen 3 midi, niin pelataan vähän rohkeammin midin päin. Nähdään vielä semmosen rehti setupin tuolla B:llä oman kanssa. Nyt on taas bossi täällä, niin mutkapelaaja tuolla piilossa. Aha. No tässä oli varmaan vähän väärä riidi. Lens 2 midin savuun, niin lähdettiin niinku aktivoimaan tänne päin, vaikka täällä on se enemmistö. Ehkä pieni misriidaus tohon kohtaan. Muskakin on kyllä vähän semmonen positio, että siellä nyt ei ihan hirveästi voi pelitellä itekseen, että se on just sitä, että pelataan midi yhdessä tai sit just vaan spam minut alkukamoja antaa omien pelat täällä. Vähän variaatio. Leitti Kebu yllätti nyt tällä kertaa. Ei huono. Xertiani pelaa linkkiin rohkeasti samaan aikaan Spinks tulee kylkeen tuolta. Valolla linkkisovun läpi. Tää oli kiva. Erittäin kiva. Nikodots tähtisellä tuonne ikkunaan hetken aikaa tossa. Tulee toi valo, sitten joutuu kääntyä, sitten Spinks ampuu kylkeen. Katsotaan vielä muutama erä Vikarian povista, niin mutkapositio kurkitaan. No, ihan nopeasti katsotaan nämä prosentit. Täysin saman verran näitä A-eri, 10 pinna eristä. Jonkun verran noita midi-hyppyjäkin. Jopa vähän vähemmän kyllä. Okei. No tää nyt muuttuu ihan täysin. Vaan voiko olla, että ne on vaihtanut noita mestoja? Nyt ei olekaan ehkä ihan fresh, koska en usko, että mutkapelejä aloittaa noin paljon Peterista. Tää on nyt vähän pieni ongelma, kun tos voi olla silleen, että Vikadia on ollut joskus P-pelaajakin. No, katsotaan nyt vähän se nopeasti. Mä yritän silleen, että tää kuitenkin etenisi nämä aiheet, ettei tää nyt ole ihan tämmöiseksi paikallaan junnaamiseksi. 3 midi startti, yksin B:llä, jotta A:lla. Voksikki ottaa UG-kulmaa Vikaria kitaran kanssa tänne ylämidin rehtiin. Toi on kyllä kiva angle tolle, jos jengi ei ryysin midi, niin tää. Koska tästä näkee tuon savu yli, jos miettii, että tätä normi letskee.
Tästä näkee tonne yli. Oho. Tosi harvoin niinku hereillä sille, että tossa on jo vihu. Kyllä niinku tonne ollaan hereillä jo, mut se, että tossa on vihu. Tai tässä. Niin toi yllättää helposti. Tää tosi monesti takaisin, että heitä vaikka polttoa tonne, tossa on vihu. No, hauska pikku off-angle. Ja sitten kuitenkin jonkun verran voi ottaa tänne päin varmaan. Nyt kellaan tyhjän päällä. Oe, mutka hyppy. Normi positio nyt. Ho. No, Majeri oli auttamassa toi, nyt on hyvä sammutus, sitten mennään vaan rohkeasti tohon, kun tulee toi A-paine. Tosi kiva reagointi. Ei mitään ihmeellistä muuten. Näkee pustarit on silleen kivu, että sä oikeesti pääset nopeammin tonne mutkaan. Ja nimenomaan toi, että sä hyppäät itse tonne, eikä se, että sut boostataan, kun sit Santaris pystyy pelaamaan nyt normisti linkkiä, bossi voi aloittaa Aalta. Sit sä oot tosi nopeasti kebuussa. Just myös tulee näitä ryysijuttuja, kun sä voit olettaa, että normistartilla se ei kerkeä niinku täältä kautta tänne, jos sä ryysit midiin. Niin sit toi on niinku semmonen positio, mikä yllättää niinku aina. Miten Xantaressa ei saakaan, kun Voxikki meni ennen savuun? Joo. Okei, Vikaria tuplabossa. Tätä ei nähty Spinksiltä kertaakaan. Hauska variaatio. Tää maksilee kyllä Mirakessakin oikein kivasti. Nyt luotaan Vikarian bossin PL ton trappia alla. Exe. Luku oikee. Vikaria vaan lukottaa B:tä. Herra jumala, näitä nadeja tulee. Lentää aakamat. Xantares Hegi. Voxik Mölly. Voxik Hegi. Majeri Hegi. Aivan älytön se tuppi. Miten tää meinas kääntyä vielä? Ei ollut kaukana, että tähän vittu erää vielä tohon. Ei se kyllä beta oo pelannut nyt, kun mä mietin. Onhan Majeri ollut ihan aina tuo B-talokundi. Ei ne vaan aloittaa periä tosi monesti silleen, että Vikaria pelata B-starttia. No tässä on variaatio kyllä sitten oikeesti. On oikeesti aika harvinainen, kun miettii. Siis kyllä mutkaa pelataan mun mielestä tosi paljon niinku rundialuista. Paljon tässä oli näitä eriä. Siis miettikää. 34 pinnaa eristä alkaa sille, että mutkassa ei ole niinku rifle. Tämä on oikeesti aika merkittävä. Karrikanen oli vähän hereillä kyllä tähän moviin toki. No kaikki tietenkin varmaan semmosia eri, missä noin on puhunut vaan se, että annetaan midi. Xantares antaa vaan perus denyt tohon vähän painetta, mutta sitten pelataan niinku päätyjä. Huh. Vikaria kyllä tekemässä juttuja. No, sinne meni Vikaria vähän itekseen. No, aina on kiva vähän nähdä tämmösiä outside of the box juttuja, mutta sitten taas jälkeenpäin voi miettiä, että eipä siinä nyt ihan hirveästi ollut silleen muuta ideaa. Haluaisin ehkä näissä nähdä kuitenkin, että jos yksi hyytyy jonnekin yksin, niin sitten olisi joku meininki, että haetaan vaikka sit porukalle heti tonne midiin data tai joku trappi, tiettekö jossain, mutta kyllä tää nyt vähän näyttää vaan siltä, että oma teki pelityksiä ja sitten muut vaan pelas normimestoja. No joo. Linkkipelaaja, aika kiva reagointi tuonne P:lle. Oho. Tää on silleen kiinnostavaa nyt, kun on kaksi ihan erilaista pelaajaa. Niin Spinksi pelasi paljon enemmän sitä NS-normia tuolla mutkassa, nyt Vikaria tekee koko ajan eri juttuja. No nyt Vikarilla on taas kiikari. Mä antoi Entrin tuolta Montusta, lähti tekemään. Tää oli kyllä hyvä pelaus, kun täällä on 4 A:lla. Ja sit Vikaria jää tonne A-puolelle, Majeri pelaa B-riitekkiä, mutta nyt tarvittais jostain tilaa kautta tasoittavaa. Meni näköjään tämmöiseksi A-trapiksi vaan. Noniin. Nyt on normipositio startti. Linkkipelaaja vaan ikkunasta toki. Siinä ei ollut mitään ihmeellistä. Koko erä afkailu tuolla mutkassa ja sit vaan alpäin.
meininki. Omattiin se Instana Montun, niin Vicaria aloitti 3. aalla piilossa. Nää on hyviä juttuja aina. Ja toi on nyt juttu ihan selkeästi Moutsillakin, että jos tehdään nopeat A-pelityksiä, niin kuin Monttuun tai A-talohakuja, niin aloittaa niin kuin 4 A. Mun mielestä se on tosi hyvä muuvi. Että jos käy se, että tulee yksi hyytyy ja sitten jengi reagoi siihen, niin teillä on se 3 pelaaja VC vastas. Nyt kato heti, kun saa toi Monttu työntö, niin Vicari lähti kääntää ennakolla B:lle päin. Mutta nyt kun tulee Trade, niin sitten jäi tänne Xantaras linkkipelaajan B:llä. Kun oli linkkipelaaja, sitten ollaan vähän ihmeessä, että mitä nyt tapahtuu. Vaan säästämään. Vicari jätti savun Majerille ja lähti instana Aalle. Et Majerin spämmii 2 kertaa vaan kamat tonne, mutta nyt tulikin nopea A-setti, niin sitten muuttu planit. Ai, niitä oli tää erä, missä Broki hakkas kaikki. Aha, nyt on Majeri täällä. Okei. Okay. Bossipelaaja mutkas riflellä, B-pelaaja montus ja mutkapelaaja B-pelaajana. No 3-3 traudeet, mutta linkkipelaaja löytänyt vielä Bonarik sitten tonne. Jotta antaa paineen ja siksi Andres pääsee yllättää. Ai vitsi. Mut toi on hyvä jengin merkki, että pystyy tehdä tommosia varjoita. No, aika vaikea on riidata, kun koko ajan tehdään tommosia eri startteja. Kattelet siellä, että noniin, Majeri löytyy Montusta. Lähdetäänkö reagoimaan B:lle? Siinä nyt on varmaan bossi vastassa. Ja sit just se, että sulla on välillä mutkapelaajaa piilossa tuolla, kun 2 myytyy. Ja paljon tommosia kivoja pikkujuttuja. Noniin, tässä on nyt sun keisaratos sitten. No olit kyllä oikeassa, on täällä niinku startteja. Mitä helvettiä. No mutta Furia tekee tätä tosi paljon. Furiat löytyy variaatio. Full bite, 40 pinnaa mutkas. UG-hyppyjä kuitenkin 3. Tai siis nääkin on UG-hyppyjä. 12 pinnaa, ikkunastarttei. Joo, kyllä mä jo fiilaan tähän mennessä. Noin, keisaraton fokus. Vielä pari erää keisaraton ja sitten lähdetään seuraavaan aiheeseen. UG-hyppy, UG-savu, nyt pelataan midistä. Tää on erittäin kiva. Posautus ja yhdessä kurkkaus. Falle nyt B:ltä valo. Kiva pieni pelaus midi, ei näy mitään, puretaan. Falleni muuten itekseen B:llä. Onko se jotakin riidi-juttuja? Mene ja tiedä. Tää on muuten ihan kiva variation. Tähän kulmaan kyykys, sille tosta ottaa keskelle toho. No se seisoo heittää. Pieni juttu, mutta kyllä tässä voi helposti käydä sekin, että jos sitä heiluista ajurilla koittaa heittää tosta noin, niin sit tosta tulee levittää joku. Joo, nyt on se normaalin tyyli heittää noita vehkeet. Plus tää on vähän syvemmin, niin tosta voi muilua molemmille puolelle vähän kivemmin. Talteen. Mutka startti. Linkki savuu, vähän valoa omalle. Tuo on kiva, että mutkasta valo tuolle linkkikunnille voi haastaa tän positio. No, ehkä nyt vähän jäi heilumaan tohon liian kauaksi valo mennyt, niin sitten Jekinder lähtee leittiin tonne. Vielä muuten Endryn jälkeen, by the way. Pieni hökäily nyt tohon. Ois vaatinut kyllä tradeja. No sit mennään yhdessä. Taas Valle nyt B:ltä valo 300 midin leveksi. Hurjaa. Tekee niitä pieniä hyviä juttuja oikeesti yhdessä seetellä. On ihan helkkarin kiva katsoa. Nyt on Fallenin Monttu startti, muuten tupla bossi. Toikin on aika helvetin iso juttu, että Fallenin bossi nyt on kuitenkin edelleen aika hyvässä, mitä nyt tuossa nähtiin niitä B-lukkuja muutamankin kertaa nyt taas ihan lähipäivinä. Sitten on toi Molodo tuossa vielä, niin aika ikävä paine CT-puolella. Keisarit on yksin B-llä, nyt on... Tästä nyt on kokkailtu. Niin on jo tuo Fallenin tuplabossi, niin... Joo, okei. Okay. Annan. Sitten tätä normijuttua, mitä moni tekee, linkinpää savuun, sitten täällä tekee hirveästi damage. Ja Kindari taas vähän niinku yksin duelissa. Mulla on mutkahyppy. Keisarat on mutkapelaajana piiloa alle. Kiva nähdä. On tyhjä B.
Tai siis mutka, tarkoite 4A:lla. Tää on tosi kyllä, siis tosi monen jengin näkee aloittavan näitä. Toi on vähän niinku luottavaa siihen, että ei, niinku näillä kamoilla tää pysyy tää P-pelejä vaan spämmii kaikki kamat ennakolla. Tohon nopea B, niin totta kai tuo erä on hävitty, mutta aika harvoin niitä nyt näkee. Leitterä tupla mutka boostilla. Tääkin on oikeesti kiva juttu. Molode aloittaa mutka linkistä. Jes, komea entry. Instana Murakaris B:lle päin. Niin Keisarot on jo ennakon lähtenyt sieltä A:lle päin. Noin, läpsystä vaihto. Ja nyt Molodo on jo uudessa mestassa. Keisarot on heti on fillaamassa omaa ton. Oikeesti mä olin jo sanomassa, että oikeesti mä fiilaan tätä, mutta mutkapelää käy hyytymässä näköjään tonne. No, vois käydä kelle vaan. Eihän siihen nyt hävitty kuin erää, mutta no, voitettiin erää. Okei, lyhyä CT-mutkapositiot säppiin, niin keretään vähän käydä muitakin aiheita läpi. Tää on nyt semmonen aihe, mikä oikeesti mua ittenikin kiinnostaa, koska Infi on aina ollut mulle jengissä semmonen kartta, mitä mä oon fiilannut. Mut totta, siis onhan mulla paljon Forcea, mitä edelleen voi tehdä, mutta mua kiinnostaa, onko se meta muuttunut, koska Infi on vähän silleen, pelaa jotenkin eri tavalla kuin ennen. Tosi kamapainotteinen kartta, mutta just se, että kun nyt pystyy räjäyttelemään savuja, niin sä et voi ehkä luottaa samanlain niihin, niin onko hokattu jotain uusia Forceja? Nää on nyt niitä perusjuttuja, että tää midi-posaus lentää toi ja toi, sitten tullaan se A-splitti. No mä nyt en osaa sitä linaaria tosta savun läpi, mutta nimenomaan näillä valoilla, että se kimpoo tosta. Miten sitä nyt menee? Tommosia valoja. Ja sit voi vetää niinku instana poppi silleen, että mitäs jos tullaan holvelta, niin sit totta kai näitä valoja tonne. Sit täältä ei pysty pelaamaan tää heduu. Mut just se, että joskus tehdään sitäkin, että variaatioilla sit lentää noin samat toisavu, yksi tänne antaa painetta, mut sit mennään niinku lippapoppi. Niinku just nimenomaan näillä valoilla. Sit omat voi raidaa täältä. Räjähtelee vaan noit valoja koko ajan. Joka paikassa tuolla valois. Täällä valois. No tähän ei saa valoa, mutta tää pitää palaa. Tohon poltto tai sit jopa tripla heikee. Tonne vannaret. Niin toi nyt on semmonen semi-metataku, mitä tehtiin. Sitten totta kai talopopit ja p-popit. Se on nyt ehkä semmoiset normaaleimmat, mitä nyt ehkä aikaisemmin on tehty noilla Force-erillä. Metasammutus tonne. Tuplahekit säkeille. Palaute on välitön Porollanilta. Kiva murkula. Tää on nyt vaan tosi metakartasta toiseen, että säästöilläkin yksi ottaa sen AK, jos on rahaa, että puolitetaan sille. Sitten vaan niinku edetään tolle. Kuivana vaan luetaan, että se AK saa sitä entryä, ja sitten lähdetään niitä reagoimaan just tälleen kamatelas. Tossa nyt oli vähän toi, mitä mä aikaisemmin puhuinkin. Mutta just se, että se ei oo ns katottu taku, vaan se on tolle, että Sertsan tappua, ja sit vaan niinku juokset heitä noin savut, sit tulee näitä valoja. No, erä voitettu, mutta ei nyt ehkä kuitenkaan semmonen erä, mitä mä haen. No tää nyt menee ihan väärinpäin. Tää on liian hyvä osto. No siinä. Tässä taas kamaa, että on taas tämmönen. Näitä on kyllä oikeesti aika vaikea etsiä. Siinä. Tää on nyt just semmonen, mitä mä etin. Eli tekkiä ja paljon kamaa. Tähän joku settimeininki. Okei. 2 miehen myynti, holvesavu, pikkuekkasavu, paine. Ja sit katottu P. Ei, kusee toi Fallenin savu. Mut tää oli vähän nyt semmonen, mitä mä halusinkin nähdä. Oikein kiva. Eli annetaan kaverille bansku. Sit myydään sitä NS-metatakuu. Sehän nyt on semi-metan, että 3 popataan boilerista lipalle. Tulee lippavalo, tulee tää syvä lippavalo, sit tulee just monttuun kamat. Vaan niinku tehdään nyt katottu lippa poppikamoilla, missä on holvisavu ja pikkuekkasavu ja nämä valot, eiks niin? Niin nyt on siitä vähän niinku paritaku. Eli myydään sitä. Eli tulee toi sama poppi, samat valot, savu. Mut koko ajan targetti on mennä P:lle. Ja Kindara
just hyvä paine, mutta sitten sama heti niinku instant. Toki tää nyt on huono, että tässä oli tää 2 tosi helposti. Matius, jos mun lähti kääntämään peille 4. Ja sitten olisi maksellut plus tää Fallenin savu kusee. Okei, kerrotaan, että tosta ton savun. Mä oon tuolta nähnyt sitä paljon enemmän. Tää nyt olettaen ei mene maalin tää erä, mutta ai, maksaa isoa hintaa. Täällä olisi pitänyt olla savu. Tää olisi mennyt oikeasti ihan hyvään tilanteeseen, jos Matius olisi jäänyt ton savun taakse. Olipa harmittava. Tää olisi oikeasti jopa voinut toimia. Katsotaan noita linareita. Tää oli ihan kiinnostavan näköinen. Just tämmösiä eri mä vähän niinku etinkin tässä. Eikö tää nyt ole ihan tohon vasempaan reunaan ja onks tää tuplavehyppyheitolla? Joo, siinä olisi paikalla. Mä en tiedä kuseeks toi vaan kun toi ländää. Niin kuseeks toi vaan tuo hyppyheitot? Painoiko se... Päästikö se vahingossa irti tosta vai mikä homma? Meneekö toi niinku ihan tosta? Onko toi tarkka? Keskeltäkin. No se menee tostakin. No vielä parempi. Se meni just tolleen, miten Fallenit on tähtäskin. Siinä kävi joku tämmönen, että se vahingossa päästi irti. Jotakin en mä tiedä. Siinä on meillä raksasavu. Sitten meillä on Keihratolta toi CT-savu. Tää on mistä ottaa ton maasta? Tossa on vähän niinku tommonen tummempi kohta. Tohon ja sit tohon. Olettaa ennen. Olisiko tää normihyppyheitolla? Onhan se. Tosta ei kyllä mitenkään saa sitä jopompiton päälle. Tässä pitää olla, mutta ei, tossa vaiheessa täällä ei tule olemaan ikinä vihua. Ei ikinä. Leitteräs toki ne rotalit voi boostaa. Mutta jos toilet kaverin on bansku hallussa, niin koskaan ei ole semmoista tuppi, että täällä on yksi autolla ja täällä on boostista toinen. Siinä olisi kyllä se tuppi. Vielä lentää noita CT-päälle valojakin. No ehkä olisi ollut jonkun muukin raidan. Jopa mahdollisesti tää Juri olisi voinut kerätä tohon messiin, mutta... No. Ja sitten toi mölly jopa ehkä uusille, mutta ei antaa koskaan tiedä. Kyllä mä itse sanoisin, että prio, jos ei tää yksi mölly saiten, niin se menisi kyllä uusille. Että on tuo harmittava, että tuossa on vaan yksi poltta ja se menee 2. Tuolla olisi ollut savu paikalla ja tuolla olisi ollut mölly, niin mä sanon, että olisi ollut ihan helvetin siisti erä. Saadaanko me vielä jotain tommosia katottuja Force-meininkejä? Leittitalopoppi. Tässä on taas sama juttu, että annetaan meille peruspainetta. Noin pelataan. No ei tästä, no joo. Ei tässä nyt ole banaanidataa. 3A:lla, pitkä rotate. Tää on se mitä halutaankin. Sitten leittitalopoppi. Erittäin kiva. Ei huono ollenkaan. Tän voi tehdä nimenomaan just niinku ilman AKT ja tommosille tekeille. Toki toi talopoppi nyt on vähän rihkeämpi kuin tossa on toi partsi, mutta jos on semmoista katsottu reitit, että kuka menee mihinkin, mitkä on preaamit mihinkin suuntaan, niin ettei käy sille, että vaikka partsin päältä ampuu 2 pelää kylkeen. Erittäin kiva myös. Vähän just se, että mä en ehkä fiilaa niin paljon näillä Forceilla, että vedetään rundi alusta joku instapoppi, koska tuntuu, että kaikki on hereillä siihen. Sulla on huonompi osto, niin sitten kaikki vaan... Se lähtökohta sillä erällä on se eteen sille, että varotaan poppeja. Varotaan nopeita ryysejä ja poppeja. Niin just tommonen, että vähän niinku leittieräs tommosia takuja, niin ne on jotenkin semmosia vaikeasti riidattavia, vaikeasti counterattavia. No siinä. Siinä on taas just semmonen, mitä haetaan. Let's see. Aika robottimainen edustaja, josta lähetään vaan kaikki kamat. Noin. Hei, tää on hyvä valo. Jotain vaan, kun näillä taas joku eri linari tohon. Tää on todella kiva valo. Joo. Tää pitäisi osua tohon seinään, eiks niin? Tuplaklikillä hyppyt. Mä mietin, että tälleen tää ei varmaan mene tai aja asiansa. Ajahan se. Mä muistin, että se olisi osa tuohon seinään, mutta ei vissiin sit. Tiedättekö tää angle? Tää on aika vaikea countera. Siinä on valo sille anglelle. Ja sitten tää on aika perus off angle, just että jengi vetää tälle. Joko tätä, tai sitten tätä. Tai ihan missä niinku tällä huudella vetää niinku heiluu tälle. Sitten tuleekin tämmönen valo. Et nää et kuule sitä.
Ainut huono silloin, että tänne ei valota. Sitten jos täällä on. Tai täällä on tietenkin. Mutta totahan käytän just silleen, että käytän kombolla just tää savu. Sitten tää toi valo. Kleartaa niinku sillä nää anglet. Sitten voi käyttää kimmarina tonne valoa. Saadaan pelattua syvemmälle. No kuitenkin, sieltä saisi pelattua ton millin pois ja sitten ton puolen pois tuolla valolla. Mutta kuitenkin itse erästä. Vaikka tää näyttää vähän tämmöiseltä vaikean näköiseltä työstöltä, niin silti se saa aikaiseksi sen, että Mutilis kääntää 4 A:lle, käyttää savuun. Tää on just se, mitä haluttiinkin. Nyt on käytännön B-retake. Sitten katsottu B-posaus savun läpi. Nyt ollaan kuitenkin tilanteessa 5v5 pommi kiinni. Puhutaan kuitenkin yksi vaikeimmista kartoista retakeaan, niin kyllä mä sanoin, että aika hyvän tilanteeseen nyt ollaan jo päästy. Nyt mikä on sitä leitteellä se tuppi. Ui. Siinä oli kyllä chanssiä, mutta no, aseetu ehkä voitti tämän kierroksen. Totta kai et sä voi pelata tässä, että sä pelat vaan saitilla. Sä voit olettaa, että kaverilla olisi ollut kamaa, mutta jos sitä nyt ei oo enää. No on tää aika pitkään rakennettu kierros. Ehkä tää nyt ois voinut jopa pelaa jonkun saitti-setupi, kun ei oo noita möllyjä. En mä nyt vihaakaan tätä ratkaisua. Lähdetään yhdessä taistelemaan tonne. Mutta eränä hyvä. No oli nyt toinen tosi kiva tommonen erä. Tai semmonen erä vähän niinku mitä mä etinkin. Taas Gamer-legia, niin Assilla on yleensä kaikkia tommosia kivoja kikkailuja. Annetaan Bansku, ajurilla Poppi. PR talossa kuuntelee rotaata ja tää oli ihan varmasti semmonen, että jos ois jäänyt tähän tappo, niin sit ois lähty reagoimaan, mutta on vaan tämmönen, että käydään vetää sen tonne, katsotaan irtooks, ei irtoo, niin sit PR kuuntelee rotaata ja sitten ollaan valmiin vetään toi reittitaku. Variation. Myydään toi splittisavupaine tohon ja aha, nyt on se todella joku mesta, mistä mä en oo ite kattonut savu. Tää taitaa tää mitä heitetäänkin. Joo, tätä käyttää kaikki. Mut sit toi kaarisavu, niin tosta paikasta mä en oo ennen nähnyt tuolta takaseinästä yleensä. Täältä on paljon heitetään sitten tästä, mut tosta en oo nähnyt. Toi on ihan kiva mesta heittää toki. Aika helpon näköinen. Olettaa, olisiko tää on varmaan normiheitolla kuitenkin. Joo. Aika helpot linaarit. Tässä on se hyvä puoli, että kuinkahan tarkka tää on. Oliko se nyt tohon? Tästä saa varmaan jonkun tämmösen valo heti perään. Sitten seminopeasti on valo. Tai ei tässä nyt tuolla varmaan haluaisi jonkun pitemmän. Varmaan nyt joku tämmösen valo. Noilla savuilla. Saa tämposin pois. Tää off-angle on käytännössä counteri kaikki noihin, kun näin pitkälle on tosi vaikea saada valoa. Ei ollut huono, tykkäsin kyllä isosti. Myydään vähän tätä holvisplittiä, mutta se vedetään talopoppi siitä. Ja just tää alku vielä, että annetaan toi P-paine. Kaarisavut. Ja sit oli lähes talopoppivalo, mutta tää oli kyllä hyvä muuvi suspilta. Kuivana kun lähdetään tuolta työstä, niin silloin tää ei oo menossa maaliin. Tuolla oli vielä kurssi polttamassa tonne monttuun. Siitä pitäis varmaan ihan hirveen tarkkaa, kunhan se ei blokkaa omaa. Ton puolelle pitäis vaan saada. Ei oo ihan mahdottoman tarkka. Toki on tässä tää, että olisi kiva saada, että ei voisi tässä olla piilossa. No, mut ihan just semmonen force, mitä ehkä halusinkin nähdä, toi B-työtä nyt vähän kusiton erä. Hei, tää on muuten kiva savu. Tää on todella kiva savu. Nyt sitten. Nyt on kokattu. Tätä voi siis käyttää aseellakin, ja tää oli semmin juttukin, varsinkin CS2 alkuun. Toki erilaista heitettiin, mutta tää savu. Tiedättekö, kun tää näyttää... tää näyttää syvältä savulta. No ei ehkä näytä syvältä savulta, mutta tiedättekö, kun toi on tommonen... Vähän niinku harmittavan näköinen savu. Mut siinä on vaan se hyvä puoli, että nyt täällä pystyy elämään tälleen, ja tää sammuttaa molemmat noin möllyt.
Jos tonne tulee poltto, suhahtaa. Jos tonne tulee poltto, suhahtaa. Jos tohon tulee poltto, suhahtaa. Niin sit tuolla pystyy pelaamaan silleen, että tonne heittää ennakolla. Noi. Ja sit virittää näitä valoja ajurilla täältä. Hetkinen, pukaaks mun? Eiks tohon? Ei helvetti. Ei musta edes likuidivaloja enää. Tolle. Niin, siis just tolla valolla, jos tulee nyt ajureet. Ajatellaan joku normi haltuotto. Vaikka niinku tonne joku polto tai nade, että sit mennään valolla levittää. Niin sit tuleekin... No vittu, kun kerkeä heittää Sit tuleekin toi... Suhahtaa toi möllys, tulee tää valo. Sit jengi koittaa levittää täältä, niin ihan valoissa. Sit tossa pystyy kuitenkin elämään. Toi on kiva savu, kiva variaatio sille, kun normisti käytän paljon tää syvää sammutusta, niin sitten eiku tää... No joo, no syvä sammutus, mutta sitten on myös tämmönenkin sammutus linaarilla. Erittäin kiva. No nyt on joku zettitaku. Nyt katsotaan mitä on kokkailtu. Aha! Okei. Nyt on paljon kivan näköisiä juttuja. Lähdetään kopioimaan. Siitä pikkuhiekka. Onko jopa normiheitolla vai... Onks tälleen? Ei. Miten tää heitetään? Onks tää normihyppyheitto? On. Okei. Nyt on kyllä erikoinen. Eli... Tohon ja... Onks tohon keskelle? Joo. Siitä hyppyheitolla. Tää on silleen hyvä, tästä saa suoraan näyttääkin valoja, mitä se varmaan heittää tossa. Jep. Tosta saa heti samasta mestasta heitettyä tuo kimmarivalo, millä omat lähtee raidaan. Sitten on hyvä lippavalo. Okei, kiva. Tuolta perusholvisavu. Sitten ei tarvitse linaaria kimmarilla vaan. Joo, ja sitten Zetorilla on nää monttuvalot. Tän olisi varmaan kyllä saanut ehkä lähempääkin, mutta kyllä toi nyt kerkee mukaan tosta. No tää on täytyy olla V-modellista joku zetti. Mitenhän tää kattoo tää? Ei oo mun V-modellista ainakaan mitään ihan hirveän helppoa. Johonkin noihin pisteisiin se sokka pitäisi saada, mutta... No, tosta anyways. Mutta oli tämmönen vähän syvempi. Se nähdään niinku tonne asti. Ai että, saa blokattua tämänkin off-angle. Toi off-angle ja sitten tää puoli, kun saa konan pois. On muuten oikeesti kiva savu. Harmi, kun tästä nyt ei saa mitään ihan hirveän helppoa linaaria. Ei saa vasemmallakaan kädellä. No, ehkä tohon sokka vasemmalla kädellä. Tohon keskelle sokka. Kyykys keskelle sokka ja tohon. Etusormen parvekkeen kattoo. Mä vihaan ottaa noista etusormesta noita linaareita. Niin, siis niinku tässä kohtaa etusorme. Ei, kyllä se tosta sokasta pitäisi ottaa. Kai se on tossa, on tommonen viiru, niin siihen alareunaan. Toi viiru. Siihen alareunaan ja sit vaan juoksu. Muuten oikeesti tosi kiva savu. Siis tää on vaikein mestä saa blokattua tää saittinousu. Niin boksilta tommonen. Tässä on nyt kolmas tämmönen erittäin kiva forsataku. B:lle ei oo vielä nähty, mutta Aalla nyt 3 eri variaation forsataku. Ja vielä on sit noi valotkin. Itse kun kaikilla on joku megakamat täältä katsottu. Ton muistaa 100%. Jep. Se on toi viiru tuolla. Niin se on tohon lamppuun vaan. No näitä megavaloja. Nää on vähän advanced tier settejä toki, mutta tossa on tosi monesti savu, kun vedetään näitä takuja. Tohon pisteeseen, eiks niin? Sitten radarit zoomi. Sitten tolle, että pysähtyy tohon seinään. Niin vitsi, kun on vaikeellina. Tolle. Meniskö? Nui. On kokattu.
Sitten voi vetää saman takuun, vaikka tuolla on savutalous. Pieni juttu, mutta iso juttu oikeesti. Kyllä ilman noita valoja tää on ihan eri takuu. Eihän tonne saitille pääse. Se olisi tappanut tosti kaikki. Ai. Ässi on kokannut. Tässä lentää niinku ihan älyttömästi vielä valoja. Se tuolla lentää näitä taustavaloja tänne, mutta sitten lentää noita entry-valoja samaan aikaan. Tässä koppaa niinku kaikki valot. Tese ottaa 3 valoa tohon. Makiskin on ihan valois. Monessa koittaa tulla tradeet tuolta savusta, niin no sai sentään väistettyä ton valon, mutta silti. Ai. Kiinnostais, siis yksi B-erä olisi kiva nähdä. Joku muukin, että semmonen perus B-poppi vaan 2 valolla. Yhdet kamat. Siirtynyt toinen valo. Mihin menee toi savu? Se kiinnostaa lähinnä. Onko syvä savu sit vaan? B-valopoppi. Tää saattaa olla jopa semmonenkin, että Torstikään kuuntelee äänet. Kuuluuko kaven ääniä? Jos ei kuulu, niin sit mennään vaan B:lle, koska silloin ei ole mikään B-setti. Mä veikkaan, että tää on joku semmonen. Koska muuten tää on näyttää aika hullulta. Veikkaan, että oli vaan ihan täys riidipislä, että kuunnellaan tossa mitä tapahtuu. No nyt ollaan aika hyvässä jo. Tää on katsottu retakekin toki. Tästä puhuttiin aikaisemmin livessä, että toi on se valo, mitä pitää käyttää tähän retakekiin. Tännekö ei ole sitä möllyä. Tonne mölly ja toi valo, niin tässä saa vielä ihan rehtiduelta, mutta kattokaa nyt tätä. Siis ei. No joo, Spinksi ottaa tosta nyt 4 näköjään, mutta silti on toi niinku. No, siinä prosentit. 17% voittochanssi tässä kohtaa. Että se nyt ehkä on vähän suuntaa antava. Toi on vaan niin vaikea tuommoisilla kamoilla varsinkin lähteä. Mutta toi nyt oli skouttauspissillä, mä en ehkä lähde tosta niin sitä enempää analysoimaan. Ei mitään ihmeellistä. Aha! Tupladuolit kavee CT:llä. Ei tääkään kyllä huono oo. Spinks käy vaan levittää kuivana tonne, mikäpä siinä. Okei. A-myynti, leitti, midi, A-splitti. Ei huono. CT-savu ja poltto tonne ja erittäin kiva. Oikeesti erittäin kiva. Paljon hyvää tossa. Full BX, 2 kamoilla. Vähän jäänyt ehkä löysäksi. Olisin ehkä halunnut, jos vedetään Full X 2 kamoilla, niin ehkä olisi halunnut tonne polttoa, entry-valo ja taustavalo. Nyt lentää kyllä molemmat savut, mutta sitten halutaan säästää toi mölly niin kuin afterplantti. Niin. Ancientin B:llä. Mä ehkä näen tonne, että säästän toi mölly, koska jengi voi heittää täältä sitä möllyä tohon. Ja sit se savu tosi monesti menee just kaveen tai liuskaa. Ehkä enemmistö edestä jopa käy silleen, että sitä ei savuteta sitä pommia. Niin sit sä voitat just leittiä sillä möllyllä. Niin varsinkin pisläerässä, kun niitä savuja nyt ei oo toki, tai just se maks 1. No, se meni vituksi, kun ei voitettu saittia. Kyllä mä fiilaan vaikka onkin vähän Valorantti juttu polttaa pommia tuolta. Nyt mentiin se Full X, mitä mä viimeksi vähän niinku puhuin. Toki nyt vaan yhdellä valolla, mutta nyt oli niinku tuolla palaa molemmat savut, entry-valo, sit vielä joku tänne valo. Niin aika ikäviä dueleja tässäkin. Kuitenkin on 3 B:llä ja siltikään tää ei pysy. Kyllä nyt ehkä saumaa olisi ollut enemmänkin CT:llä, mutta ei helppoja duelita missään nimessä. B:stä kyllä tykkää. Nyt mennään taas B:lle vähän pienellä twistillä. Okei, toi mölly. No pitääkö se nyt kattoo? Helkkari. Tuo heittää tosta oven kulmasta. Mä inhoon tästä mestä heittää kamaa, kun silleen semi-avoimella. Tonne vaan. Aika helppo muistaa. Mutta on nimenomaan kiva, että no kamat lentää ennen näitä kontakteja. Ja sitten ne on tehnyt paljon niitä liuska-kommittipisloja. Nyt olisi kyllä ollut tärkeää, että Raltsi olisi potannut täältä jonkun. Koska nyt Raltsi sanoi, että ei näe mitään. Ei ole liuska ketään. Niin sitten nämä on tosi hereillä tähän kaveen. Nife ei heitä mitään kamaa. Mun mielestä Nife olisi voinut antaa pommi
tänne kavekundeille ja mennyt itse niinku heilun tähän, niinku pelaa ton Raltsi-anglen pois. Koska nyt nää pelaa tätä trappia vaan kaveen päin. Se oli hyvä idea, mutta tää toteutus oli kyllä vähän löysä. Ai vitsi, Raltsi, että vielä valoon näille kavekundeille. Ihan täys trappi tonne. Hyvä idea, mutta ei ehkä kuitenkaan ihan loppuun asti mietitty. Tostahan se sais. Siitähän se menee näköjään tostakin. Noniin. Räkättiin nyt tääkin. Ei tohon suoraan. Sitten tänne Vinovaska alla on tää tummempi kohta, niin siihen oikeeseen reunaan. Noin. Okei, aalepäin. Ikkuna savu. Tähän nyt aletaan mun mielestä olla aika hereillä, tulee tää ikkuna insta, niin jengi enda aalepäin. Toki se nyt on jo niin vanha juttu, että ehkä se on kääntynyt siihenkin, että jengillä on myös variaatiot siitä, että tulee insta-ikkuna pislas, niin sitten tehdään niitä P-juttuikin. Että se nyt ei saa olla mikään riidi enää. Se on jo niin vanha juttu. No, todella suoraviivainen kaksilkamoilla. Ikkuna savu, midi, donitsiryysi, CT-savu. Aika klassikko jopa. Tätä on tehty kyllä pitkään ja aina. Käytännön B-ryysi. Sekunnin venailu. Tästä tehtiin boosti. No, todella duelipainot. Ai täälläkin olisi ollut tää mölly näköjään. Osuu Valorant-pista tuossa taas. Mut siellä ei olisi ollut savua. Siinä kun olisi ollut mölly täällä vielä jäljellä leittirässä, niin olisi voittanut taas. No, siinä oli ihan hyvin ansentti-pisloi. Kello on 40, joten me keritään vielä kivasti katsoa muutaman nukepistoli. Nukepistoli erä. Sitten pitää ottaa pieni ruokatauko ennen feistejä. Nukemaa, Last Customers Top 50 jengit, Pistol Winrate. Okei. Ahaa. Nyt on aika jänniäkin joukkueita. TNL mutta taas yllättävän korkealla. Eikö Sinnersikin pelaa kuitenkin noita tier 2 turnauksia tai noita just CCT tai sun muita? Täällä on niinku ihan oikeita joukkueita jo kuitenkin. Joo, oikeita nyt voi kattoo. No kyllä nääkin lasketaan. On nää semmosia joukkueita jo. On. Sinners ja OK nukee pisloja vielä. Okei. Ahaa. Heavenin savun myynti. Okei. Kaksilla kamoilla. Krisenillä niinku full beltti tuolla. Heavenin savu. Ovirikki putkipoltteja rampille ja samaan aikaan Nikolista vetää vielä hallimyyn. Tää on nyt kiva, koska tästähän nyt saa sen kommentin. Tässä ei tuu mainin savu toki, mutta ei ne oikein reagoida tohon, kun no tässä käykin just tää. Täällä on trappi ja nää kävelee sen trappiin. Nyt oli kiva. Toi juoksee siihen asti, että osuu tohon. Sit saa Heavenin savu. Noin. Ja sit rikotaan ovi. Ja sit poltti putken, niin se poltti ton rotaten pois. Ja Matt pääsi rampille ja Matt ei pääse putkeen rotateen. Tai viho ei pääse putkeen rotateen. Jos Nikodotsilla on joku megavalot täällä. No, vähän oikealle päin. Sama kohta, mutta tohon. Vähän lähempänä tätä räjähtää, niin se oli vähän parempi. Toi hämää, vaikka toi näyttää, että se räjähtää tolla, niin toi räjähtää siltä tosi ilon takana. Se menee alemmas, mitä toi näyttää. Niin tässä kommitissa olisi se idea, että lentäisi toi Heavenin savu ja mainisavu. Ja sit vaikka toi polttaa noita valoja. Mut sit tossa myynnissä ei heitä mainisavua, vaan mennään rampille. Ja sit poltaan toi putki. Niin sitten kun mennään kommitissa tänne päin, niin sit niitä valoja räjähtää koko ajan tuolla takana. Omat voi vaan raidaa tälleen. Heaveni on savuissa. Sitten kun räjähtää koko ajan näitä valoja, omat voi vaan tähtää. Ei huono. Fiilaa molempia variaatiot. Jätinkö taas vähän jumiin? Ehkä vähän. Rampilta alas, tuplat haltuun, pommi kiinni. Nyt ollaan todella hyvässä tilanteessa. Ei ikinä pitäisi hävittää erää.
Ei helvetti. Eikö ei se ollut kitteä? Joo, mä jo säikä, että se purki tuolla ykkösen. Joo, komeasti. Helposti hoito tämä erä. Tosta en ole nähnyt mainin päälle savua. Tai on nähnyt heitettävän, mutta en ole itse kattonut Linari. Toi vesiputossavu. Yksi antaa pihalle vähän painetta. Pitkä valo, olisiko peukku? Joo. V250 kädessä. Ja putkipoltolla rampille. Aika kivoja. Tässäkin on kahdet kamat taas. Tai kahdet ilman liiviä pelaavat pelaajat. Huhhuh. Sitten vaan rampilta alas. Sama idea, mutta vähän eri tavalla. Nyt on muuten 3 pelaajaa alhaalla sitten. Mutta Nikodots tulee alas samaan aikaan. Tässäkin on hyvä maltti. Ei lähdetä väkisin kommenttia venää ton Nikodotsin lurki. Kivasti kyllä. On vakuuttanut nyt jo. On kivoja pislaa ollut molemmat. Sitten taas Nikodotsi vähän etsimään daattoria tuolta pihalta. Ja rampille kyllä tykkää mennä. No joo, toki tässä nyt saa valopelauksella. Mutta aika yllättävä juttu CT-pissas vetää tuommoinen valohyökkäys tonne. Sitten oli vielä trappi täällä, mihin reagoitin sen jälkeen. Olipa muuten kiva CT-pisla. Fiilasin tosi paljon. Savu valo, varmaan peukku taas, joo, Nikodotsilla. Nikodotsin peukkuun kyllä luotetaan. Ai, nyt vähän niinku myydään mitä aikaisemmin tehtiin. Nikodots tekee tämän saman jutun, tulee tuo sama savu peukulta työstää, mutta sitten omat tulee perässä tällä kertaa. Hyvillä valoilla se eteenpäin haltuun. Jälleen fiilasin todella isosti. Nyt on kivoja, on todella kivoja. Ei ole yhtään semmoista mun mielestä huonoa pislaa ollut vielä. Putkikamaat. Ja rampille. Valo kusee, mutta no, ei ollut stäkkiä tällä kertaa. Makseli. Nyt on taas tosi hyvä tila. Nikodotsi alhaalla. Sitten taas venataan tuo Nikodotsi. Nui, herkuttelee vaan. Ai. On kaunista. On kokannut. Nyt tulee se kommentti. Nyt tulee se hallin kommentti, mistä puhuin aikaisemmin. Samat kamat. Nyt tulee maini savu, eiks tuu? Ei muuten oo savua. Vai pukaaks toi hudi? Heveni savu? Oli sillä maini savu, joo. Mä jo ajattelin, se oli puotettu tänne. Niin kuin mä sanoin silloin. Tonne. Mutta tuleeko salopoltto vai CT-putkipoltto? Se on se kysymys. Kopin päälle poltto, okei. Niin, no joo, totta kai, koska tää menee kopista. Okei, mä ajattelin, että nää menis vingusta tässä. No joo, jos kopista menee, niin kopin päälle poltto on totta kai se paras tässä. Aika jännä, että tää vielä lorautettiin. Mun mielestä olisi voinut kommenttaakin tohon, mutta no, mikäpä siinä. Sori, mä nyt taas vähän jää jumiin, mutta mun on pakko katsoa toi möllylinari. Tosta. Kaikilla on tää vähän eri ja kun nykyään sitä ei oikein saa sille, että se ei leviä sen kopin eteen. Ei tohon. Sitten tohon. Mulla on tosta itellä toi melkein samalla, mutta tällä on täältä. Noin. Ja nyt taas mietitään, onko juoksemalla vai hiipimällä. Olisiko sitten tälleen? Leviikö tohon? No kun tääkin levii tohon. Kun mä en oo vaan oikeesti löytänyt linaria. Nykyäänhän jengi heittää sitä jotakin uutta metaa. Että jostain täältä. Mikä räjähtää tossa. Että se levii niinku tohon ja tohon. Se pitää kattoo muuten kanssa. Se tuntuu nyt olevan kaikilla työstössä. Mut tää poltto täältä, niin mä en saa silleen, että se ei leviä tohon kopin eteen. Tai sit jos se ei leviä tohon, niin sit se ei leviä tänne. Et siinä on aina joku ongelma. Tääkin on taas tommonen, että omat joutuu vähän niinku tankkaan tosta. Vähän harvinaisempi keissi tällä kertaa. Kakkos VG tai toi syvempi, tai tää normi pihasavu. Mut sit levittää vaan ilman toista valolla. Okei. On tää silleen hyvä, kun Artsosella nyt on putki. Eipä muuten oo. Se varmaan avaa ton vinguajurilla vai? Joo. Hei. Tässä on nyt tää, että nyt on nopea A-lurkki, niin nää pääsee putkista ylös. Tää pitää niinku ylirohkea Aalle päin. Ai vitsi. Miksi ne on näin fiksuja?
alamyynti, mut sit siinä on se takaportti vielä, että jos käy se, että ne kääntää 3 alas rampilla, niin kuin tässä nyt käykin, niin sit täällä on vielä ylirohkea A-lurkki, me pääsee putkesta ylös. Saakeli mitään textbookia.